Vättälippu laskeutuu kopista 1, Zephyros kopista 2, Ice Power kopista 3, Napoleon. Viehe on liikkeellä. Koppi aukeaa, paremman startin ottaa manttelilla 2 matkaa lähtevä Ice Power, jota tiukasti lähtee jahtamaan Napoleon. Ykköskarteessa edelleen kärkipaikkaa pitää hallussaan Ice Power ja kakkostilaa Napoleon. Kolmantena tulee Zephyros. Maalissa ensimmäisenä manttelilla 2 matkaa lähtenyt Ice Power.